Pietilä Mika. Moi. On vähän auttamassa, saadaan kaikki mehut irti teistä tänään. Huomenna tosiaan on punnitus. Mika on joskus vuosia sitten ollut aika kova jätkä, voittanut maailmanmestaruuden tainyrkkeilyssä, että siinä on hyvät opit teille. Sitten ruvetaan saman tein lämmittelemään, opetaan teitä laittamaan käsisiitet käsiin ja sitten ruvetaan lyömään ja potkimaan ja hikoilemaan. Hieno. Eli säkin leisö, joka uskaltaa ja kehää. Ja sieltä lähtee leupan alta ne lyönnit, niin voitte liikkuu välillä. Jonkun Janin joukkueesta olisi aika lähteä kotiin. Sehän on sitten taas oikeastaan melko sama kuka sieltä. Bam! Just toi, rennosti vaan. Bam! Muista ääntä saa käyttää. Hyvä. Bam! Noin. Hyvä, paina loppuun saakka, painaa. Bam! Noin. Hyvä, Vesa. Tosi tyytyväinen teihin, tosi ylpeä teistä. Ensimmäistä kertaa niin kuin ihan oikeasti tosi kunnon treenit.